Ja sitten päästään liikkeelle ja seurataan tosiaan sitä, millä tavalla asetelmat muodostuvat, kun kilpailijat ensimmäisen 200 metriä juoksevat ja sen jälkeen siirtyvät sisäradalle Oskari Mörrö aloittaa erittäin vahvasti. On ajanut Jouko Juntusen siinä jo kiinni ja rennolla hyvällä askeleella Mörrö tulee. Tällä kaudella siis 49-44 juossut Mörrö. Sitten Petteri Monni myöskin hyvin keskeltä. Mörrö kärjessä, Monni kakkosena. Sitten sitä laskettelee myöskin Aki Henttonen, Turun Urheiluliiton mies, joka juoksi 50-11 omassa alkuerässään. Eli parasi siinä kauden parastaan. Mörö, Monni, sitten Klingstedt kolmantena, Helsingfors IFK-mies, ehkä muutama metri eroa jopa, kun Mörö ja Monni vetävät kaksikkona kärjessä ja kovaa kamppailua tullaan kyllä käymään mestaruudesta. Mörö on ottanut alusta asti sitten pohjat käsiinsä ja painaa loppuun saakka erittäin vahvasti. Monni tulee rinnalle, kestääkö Mörö loppuun saakka? Monni tulee viimeisellä metreillä ja nyt menee todella tiukalle. Aivan siinä se on Monnin hyvä loppukiri, 49-83 epävirallinen voittoaika. Erittäin vahvan juoksun teki Oskari Mörö, mutta kestikö se aivan loppuun saakka, kun Jyväskylän kenttäurheilijan Petteri Monni kiilaa sitten viimeisillä metreillä sinne rinnalle. Joka tapauksessa nuoret miehet pitävät hyvää vauhtia siellä yllä. Oskari Mörö alusta loppuun saakka tehokasta työtä koko ajan. Juoksee joka tapauksessa 40 päähän, noin 40 päähän ennätyksestään, mutta Suomen mestaruuskamppailu on todella tiukka. Tässä vaiheessa näytti vielä kaikki hyvältä. Sen jälkeen lähtee Monnin kova loppukiri ja maalikamera tarkkailuun se menee, koska aivan rinta rinnan miehet siihen